Get ready for the launch. Mä oon aikuinen, saisiko mua määrätä? Mä haluan juhlat. Ootko sä sunut jahja? En. Ootko siellä koskaan käsi kädessä? En. Jahja on mun poikaystävä! Senkin muuttu. Etkö sä enää rakastanut mua? Rakasi, mut mä vaan luin sulla oli Minnan kanssa suhunut. Mä käyn koko loppuun. Ootat sä mua? Odota. On kisosuhus. On kisosuhus. Miksi sä hetit sormuksen pois? Rakasi, mut mä vaan luin sulla oli Minnan kanssa suhunut. Get ready for the launch. Me saadaan aina olla yhdessä.